Oikein hyvää tiistaipäivää täältä keskeisestä Euroopasta ja Unkarista, Tapio Saint Martonista. Ja tässä vientiedustusto.fi, videoblogini Ari Kormi. Ja todellakin 15. päivä 10. tiistai aamu. Tänään meillä aiheena on varsin laaja aihe, josta voisi puhua hyvinkin paljon, mutta muutamia tippejä tämän 23 vuoden ajalta, mitä itse olen kahlannut lävitse, töppäillyt ja sitten oppinut ja nyt tänä päivänä pystyn jakamaan sitä kokemusperäistä toimintaa myöskin omalta osaltani, mitä on väärin tehty, myöskin sitten nähtyä niin kymmeniä, itse asiassa satoja liike- ja vienti-ihmisiä ja yrittäjiä tällä vientialueella. Viennin kulttuurieroissa kolahtaa ja kolisee on tämän päivän aihe, ja kun me tavataan asiakas, niin ensimmäinen reaktio on se, että miltä me näytetään. Se ensimmäinen 7 sekuntia, miten me kätellään, miten me katsotaan silmiin, minkälainen pukeutuminen meillä on, mikä yleiskuva me annetaan ensimmäisen 7 sekunnin aikana asiakastapaamisessa on erittäin merkittävä. Ja sitä ei missään nimessä tule väheksyä. Ja toisaalta, niin sinähän olet Suomen edustaja, sinä olet yrityksesi edustaja, kaikista tärkein, niin sinä edustat itseäsi näillä vientimarkkinoilla. No kuinka sitten olet pukeutunut, niin vältä Keski-Euroopassa farkkujen käyttöä ainakin liiketapaa, missä mitä on sitten vapaa-aikana, niin se on ihan sama siltä puolelta. Silitys, eli puku on silitetty, housut on silitetty prässissä ja paita on silitetty, kraka on silitetty, kaikki on tip-top, kengät kiiltää, eivätkä ole edes läskipohjaisia kenkiä. Ja kun olette täällä useamman päivän, niin suosittelen useampien kenkien ja samoin pukujen ja paitojen tuomista paikan päälle, että ei olla niissä samoissa vaatteissa koko viikkoa. Ja todellakin sitten, että kraka ei roiku, eli se ei mene tuon vyön alapuolelle, se krakan kärki. Ja takki on oikein napitettu, eli siellä alimmainen nappi on sitten yleensä auki. Eli ei ole kaikki napit missään nimessä kiinni. Sitten me puhutaan siitä, mikä on käyntikortit, että joko ne annetaan yleisesti ottaen aika pitkälle täällä niin tapaamisen alussa, niin miten sinä vastaanotat asiakkaan käyntikortin, luetko sitä, oletko sitä kiinnostunut, suosittelen. Ja kysymään sitten muutamia kysymyksiä tuon käyntikortin pohjalta, okei, siellä on vaikka vientijohtaja tai ostopäällikkö, ostojohtaja, niin kysyä hänen asemastaan, kysyä yrityksestä ja tällä tavalla saada se keskustelu käyntiin ja nimenomaan sä alat johtamaan sitä keskustelua kysymyksiin. Ja sen jälkeen sulla on mahdollisuus, kun sä annat oman käyntikortin, joka suinkaan ei ole tämmöinen heittäminen, niin kuin suomalaisilla suurin piirtein, niin kuin frisbee lentäisi, niin sitä se sun ei saa olla, vaan keskitytään myöskin siihen. Ja sen jälkeen sä pystyt antamaan sitten vastauksia ja kertomaan yrityksestä nivouttaen sen oman tarinasi nimenomaisesti siihen edellä mainitun asiakkaan kertomukseen ja vastaamaan jo siinä vaiheessa niihin kysymyksiin, mitä hän ei ole vielä edes esittänyt. Seuraava siellä tulee sitten Unkarissa ja näillä alueilla niin kysymys, että otatteko kahvia, teetä, virvokkeita. Niin älä ikinä, nyt mä korostan tätä, älä ikinä sano ei, koska se merkitsee täällä käytännössä sitä, että sä et hyväksy sitä palvelua, mitä he ovat antamassa. Eli aina on vastaus kyllä, on se sitten kahvia, on se sitten teetä tai on se sitten vaikka vettä, kivennäisvettä. Aina vastaus kyllä ja sitten se, että mitä sinä haluat. Sitten tervehtiminen on yksi asia, eli tervehditään henkilöitä Unkarissa jopa tuntemattomia. Ollaan hotelliasutuksessa, olette niin hississä, tervehditään, ollaan aamupalalla, siellä tervehditään, niin poispäin. Se on hyvää huomenta, hyvää päivää, hyvää iltaa tapaamisissa, liiketapaamisissa totta kai, että se on normaalia. Mutta sitten mikä on semmoinen silmiinpistävä, niin on, kun ollaan aamupalalla, lounaalla tai päivällisellä, niin se hyvää ruokahalua. Sen toivottaminen on aika vaikeaa suomalaisille jostain syystä, kun täällä se taas on esimerkiksi 3-vuotias lapsi tietää sen sanoa ruokapöytään istuessaan. Sitten kädet pois taskusta. Kun esittelette toimintoja, jos kun seisotte ja esittelette, niin älkää pitäkö niitä käsiä taskussa. Se on epävarmuuden merkki. Ja tämän opettelu, treenaaminen käy vaikka peilin edessä tai sitten kännykkä puhelimella ja sieltä videokamera päälle ja näette sen jälkeen, miten homma pelaa teidän omalta osaltanne. Tämä on yksi valitettava asia, mitä moneen, eikä koske pelkästään suomalaisia, vaan monia, jotka
yritysesittely ja tuoteesittely ja pitävät. Sitten tuosta kännykästä, että se on palaverien aikana kiinni, älkääkä vastatko. Se on junttimaista toimintaa, jos näin teette. Sitten tähän ihan loppuun tärkein asia, eli pidä kiinni niistä pienistä lupauksistasi. Pidä kiinni niistä pienistä lupauksistasi, mitä olet antanut, tinkimättömästi. Vientitapaamiset ja viennissä tärkein asia on luottamuksen herättäminen ja luottamuksen luominen. Ja se koostuu pienistä asioista, yllättävän pienistä asioista, joista muodostuu sitten kokonaisuus. Puheet unohdetaan nopeasti, jos teot eivät täsmää niihin puheisiin. Eli sä rakennat sitä luottamusta vientimarkkinoilla teoillasi. Ja näistä aiheista lisää, hei, joulupukin konttiin etikettikirja, toivomus, taikka sitten miten käyttäytymisopaskirja, niitä on olemassa pilvin pimein, ja sitten opiskelemaan ja käytäntöön tuomaan. Tässä Arikormin vientiedustusto.fi ja videoblogin, ja tavataan ensi maanantaina 21. päivä 10. videoblogin merkeissä uudestaan. Moi!